Torstai aamupäivää vaan sinne kaikille. Testi vuorossa tämmöinen Trattorio Alfredo Loch Nesse pizza. Stone baked. Ja tässä on tosissaan kaksi kappaletta näitä on. Ja toinenpa onkin siinä odottelemassa jo tuonne kiertoilmaihmeeseen pääsyä. Kyllä. Joo. Minkäs aikaa sitä? Kyllä. Semmoisilla ohjeilla ei lämmittelemään ja sitten testailemaan. Pikkusen laittoin juustoraastetta myöskin tuohon sitten lisäksi. Elikkä testissä mikäs Alfredo Trattoria. Niinkö se oli? Alfredo Trattoria vai Trattoria Alfredo. Jommin kummin, kummin jommin. Loch Nesse pizza, jauhelihapizza. Testissä. Tässä on muuten täytettä, ihan oikeesti. ei ole pelkkää taikinaa. On ihan reippaasti täytettä, siitä kyllä plussaa. Tota, 4/5 tämmöiselle jauhelihapizzalle Lidlistä ostettu. Oikein rapea pohja. Ja täytettä on kyllä tosissaan ihan riittävästi. Kyllä 4/5. Ihan tällä lailla yritän aukaista tätä jalapenopurkkia. Ihan tämmöisenään, niin kuin se paketista otettuna on ja paistellut tai kypsennetään tuolla, lämmitetään uunissa. Juustoraastetta tosiaan pikkusen laittoin, mutta kumminkin. Kuuluuko sinne jo ääniä? Mikä purkki on kyseessä? Kyllä. Ihan oikein kuulitte. Tuommoinen mukava keko.
herkkujen herkkuja. Ja sitten vielä päälle plurausahjoa. Noin. Luulisin, että tässä palasessa olisi hieman ytyä. Ja sitähän siinä totta vie onkin. Kyllä on potkua. Tolle palaselle minä antaisin kyllä 6/5. Tuommoisen pizzan täytyy ollakin. Potkua täytyy olla. Kyllä. Mut joo, 4/5 tämmöiselle. Trottorio, Trottorio Alfredo, Freudi. Polognese pizzalle. Jauhelihaa kiekolla. Jees. Minäpäs tässä naukkailen tämän kiekkosen loppuun asti ja tällä lailla. Torstain jatkoja sinne vaan kaikille. Näihin kuviin ja tunnelmiin.